Oliko meillä liian lähellä? Noin, hyvä. Wow. Katso, kuka kävelee. Father, now at this moment, I ask you, my Lord, in the mighty name of Jesus, to raise and stretch your long outstretched arm. Father, touch the crippled legs. Touch with maximum power. Strengthen their legs. Father, those cripples that are even asleep, strengthen their legs and wake them up. Regardless of which country, Lord, touch their legs that they may get up, they may feel strength has come and walk for the sake of the glory of Christ Jesus the Messiah. Now I lift up my left prophetic arm towards the Lord in heaven and decree that let the cripples now rise up and walk as I lift up this hand right now. No, se oli lauantai-ilta ja mä olin 10 maissa menossa nukkumaan ja avasin sitten tämän radiolähetyksen, jossa tämä Jumalan profeetta julisti parantumista ja hän rukoili sille ihmisten puolesta ja siellä erikoisesti kävi tämä, että Herra koskettaa niitä, jotka eivät kävele. Soittaa mulle, että tiedätkö sinä äiti, että Eemi on ottanut 7 askelta. Mä sanon kunnia Herralle. Amen. Ja iloitsin siinä ja riemu täyttyi sydämen, että Jeesus, sä olet kuullut rukoukset ja vastannut ja aloin ylistää Herraa. Mä varmaan itkin täällä kotona ja ylistin vain Herraa, että Herra, sä oot ihmeellinen vapahtaja ja parantumista ja Jumalan käsi ylti Suomeen saakka pienen pojan, Eemi-pojan elämään ja todella ihmeellinen vapahtaja ja haluan kiittää Herran väkevää profeettaa kaikesta siitä, mitä hän tekee maailmalla. Hän saa olla Jumalan lähettiläänä ja kiittää häntä kaikesta sydämestäni tästä rukouksesta ja olen kiitollinen. Ja Eemi-poika oli sillä tavalla täysin autettava lapsi kaikessa ja Eemi ei kävellyt. Joo. Kävely ei vaan ole lähtenyt sujumaan. No niin, nyt on 4 päivää kulunut Eemin parantumisesta, niin mitä Eemille kuuluu tänä päivänä? Eemille kuuluu erittäin hyvää. Äitinsä sanoi juuri, kun kävin hänen luonaan, niin sanoi, että Eemille on tullut ruokahalut, hän syö enempi. Energia palaa. Energia palaa, joo. Ja minkä mä laitoin tänään merkille, mitä en ole koskaan ennen tehnyt. Hän menee oven kahvasta ottamaan kiinni, avaa oven. Äitinsä sanoi, että ulko-ovi pitää lukossa, koska ei ne karkaa ulos. Eli Herra on siunannut tätä lasta senkin jälkeen, että nähdään vaan, että koko aika lisää tulee. Tule! Jeesus, Jeesus! Jeesus, Jeesus! Oliko meillä liian lähellä? Noin, hyvä. Wow. Katso, kuka kävelee. Now I lift up my left prophetic arm towards the Lord in heaven and decree that let the cripples now rise up and walk as I lift up this hand right now.